Trans con voi, dice Sera. Prima finita, mi chiudo. Io anche mi ricordo che non si usa tutti il tuo canale. Guarda, non si dice, ei kerro tuosta kappaleesta, vaan tästä radioasemasta. Eikö siinä mitään, me alkaa pikkuhiljaa heittelemään tuota aikakapuolta rattaisiin joudun. Me pikkuhiljaa pistämään mutta kuunnellaan nyt tätä erittäin täydellisen hyvän radioaseman yrityskappale. Niin, tää on pikkuhiljaa torjossa, jotka eivät mitään päivää, eikö tarvitse? Mitenkäs se lippahti tuolta ihan vahvemmin? Tehtyä näyttää. On tää, miten sopii todella hyvin niinku tähän näin. Joo. Mut se, että mä tulin mieleen, että tossa on aika aikaisemmin remissiä, että se tässä Samuli Angelmanin legendaarisesta Karavaanari-kappaleesta Salamin Kekkuronin. Joo. No, koiteta. Voi se onnistua. On kunnimmistäkin. Joo. Kunnimmistäkin. Hei, se alkaa olla niinku silleen matana tai viimeiset talot heippa leippa ja silleen ja näkyillään ja... Ensi kuulee. Kiitoksia kuuntelijoille ja ensi kuussa uudet kujeet. Mitä keskitään. It's now time for this day's program. We're on Scandinavian Weekend Radio. Up frequency, 25 megabands, 11720 and 11690 kilohertz. And 6170 and 5980 kilohertz on the 14th. Everyone who listens to our program will be back on air every month and Saturday. Then is broadcast the famous news composer, Sibelius. This is the National Hymn in London. It is ready to be legal, SWR.